tämä tähtää siihen, että tämän avulla niin kun saavutetaan nämä Turun yliopiston strategian avoimen tieteen tavoitteet. Siinä on yksi tämmöinen osa-alue, nimenomaan avoin tiede, ja strategiassa sanotaan, että tavoitteena on kehittää toimintakulttuuri, jossa yliopiston joka tasolla toimitaan avoimen tieteen periaatteiden mukaisesti. Ja tämän aikataulu on laadittu niin, että meillä on 2016-2020 tämä aikahaarukka tässä, jona aikana on määrä saada aineistojen, julkaisujen ja menetelmien avoimuudessa päästä merkittävästi eteenpäin, järjestää näihin liittyvä koulutus ja tutkijoiden tuki ja ylipäätään tutkimuksen viitearkkitehtuuri. Sitä ennen jalkautetaan nämä vastuut datapalvelun verkostolle ja sovitaan keskenämme, mistä osuudesta kukin vastaa, mutta yhteistyössähän näitä sitten tutkijoita tuetaan tässä. Ja se myös avaa yliopistoyhteisölle sitä, kun he ovat voineet vaikuttaa siihen politiikan muotoutumiseen. Se on ollut tosiaan meillä syksyn ajan muutaman viikon ajan avoinna kannanottoja ja kommentteja varten. Ja sitten siitä järjestettiin erikseen vielä tämmöinen kuulemistilaisuus. Tosiaan näiden vastausten perusteellahan siihen suhtauduttiin meille yllättävänkin myönteisesti, että oltiin aika samanmielisiä niistä politiikan teeseistä, mutta toki siinä on hiukan epävarmuutta, että missä määrin vastaajat aina tiesivät, mihin vastasivat. Nämä on vielä aika outoja asioita kuitenkin monellekin tutkijoille. Mutta tämä politiikka auttaa viemään asiaa myöskin eteenpäin, ja se tulee tunnetuksi. Meillähän tämä on ollut aika yllättävänkin nopea prosessi, että rehtori perusti Open UTU-ohjausryhmän toukokuussa. Ja ohjausryhmä nimitti tämän projektiryhmän kesän aikana, loppukesästä. Ensimmäisen kerran me kokoonnuimme lokakuussa. Joulukuussa me jo jätettiin ohjausryhmälle tämä meidän politiikkaehdotus, ja ohjausryhmä hyväksyi sen 25. tammikuuta. Siis tämä on mennyt todella nopeasti, mutta sitä auttaa merkittävästi se, että meillä oli niin hyviä referenssejä, Helsingin yliopiston datapolitiikka ja sitten tämä Iso-Britannian tutkimusneuvoston avoimen tutkimusaineiston yhteisymmärryssopimus ja nämä avoimen tieteen ja tutkimuksen koulutustilaisuuksien ja materiaalien antia käytettiin myös hyödyksi, niin ne helpotti merkittävästi tätä työtä, että näkisinkin, että ne haasteet on vielä edessä päin, kun tätä aletaan viemään käytäntöön.